Remo täällä ja tämä on Matkamestaruuteen sarjan osa 15, jossa aloitetaan kolmos divari kahdella aikalla pelillä siitä. Tällä hetkellä kun mä nauhoitan tätä, niin mulla on ollut yllättävän suuri tauko, jopa tästä pelaamisesta tässä hutissa nimenomaan. Draftia on tullut pelattua kylläkin, mutta ei niin paljon huttia ja siksipä tässä kun aikaa on kulunut sen verran, niin tullut jopa tämmöinen ennakkotilauspaketti. Jussi Jokinen on toinen rare ja mikä se toinen mahtaa olla? No, Prudin sitten nähtävästi. Okei, se vakio 1600 aina näistä ja sitten loput pistän kokoelmaan, koska ne voi pistää johonkin kulta collectible settiin tai vastaavaan. Sitten kun niitä tarpeeksi tulee. Mut sitten vois katsoa myös toisen jutun tässä, että mä oon ostanut pari uutta äijää tiimiin. Ne oli tossa viikon joukkuessa hiljattain. Semmoiset kuin Benoit Pouliot, no koska TV. Ja sitten Justin Brown, koska DR. Brown, tää on ihan hyvä. Ainakin mä sanoisin näin, että se on kyllä hyvä. Luotan siihen. Ja kyllä Pouliot on, vaikka se on aika kallis, niin no ei se nyt ole turhan kallis. Ja silloin se TV, ja se on kuitenkin nietoa tietysti valovuoden edellä niin kuin kokonaisuudessaan, jos katsoo. Tuossa sitä, että siis joo, jos katsotaan, jos Pouliot ei näyttäydy siellä mitenkään kentällä, niin voi sitten nietoon palata takaisin ja saada tuosta Pouliosta se helpot 20K sitten takaisin. Mutta toistaiseksi, niin tässä on tämä tiimi jälleen kerran, ja totta kai tulee tänne Browni heti ykkösparin Bowmasterin jälkeen. Erikoiskorttejahan nyt on jo peräti 5 kappaletta tässä tiimissä. Ja myöskin toistaiseksi tappioita jatkaa Cam Talbot siinä, mutta no, mitä me nyt on monelta kuullut, niin kuulemma aluksi se on hyvä niin sanotuissa huonoissa divareissa, mutta sitten kun pääsee etenemään korkeammalle, niin sitten se kuulemma alkaa imuttamaan, mutta katsotaan milloin se vaihe tulee mun pelissä. Vastus löytyy, kello on 21.27 illalla. Yhteys vaihtelee hyvän kohtalaisen välillä Tiuski vastaan Jukurin logoilla. Ja Suomi-paidoilla, mikä sen parempaa? Toi on Luke Robitaille sillä tossa parhana pelaajana. Kessel Kopitar Robitaille, täällähän on jo yllättävän kova tiimi tässä näin. Jotenka, aha, tulee heti R1:llä päälle. Huono syöttö, otetaan pitkä tästä näin. Mitä jätkä osaa? Yrittää pistää vaan timerin siihen keskelle. Aha, tästä tulee kohta PM, jos ei nyt äkkiä talvo. Sekä riittääkö nopeus? Riittää. Ja 1-0. Nice, jälleen sieltä tulee jollain 95 nopeudella Jonsoni sieltä ihan täysin. No, toimii. Sitten jos jotkut teistä tulee mua vastaan, niin miten neuvoja mä voin antaa, miten mua vastaan kannattaa pelata, niin huomaan, että mun puolustusalueen sijoittuminen on aika hyvä ollut tässä nytten toistaiseksi. Mutta läpiajoihin, niin muakin vastaan pääsee aika helposti, että tää kyllä haluu tulla mun päälle. Ja näin, oho! Kylläpäs pamaatti. Kato, Browni, eka veto, eka maali. Vaikka se vedon tarkkuus on mitä on, mutta ei se jotenkin niin on niin vaarallista. Melkein pääsi tekemään PM:n tosta. Jaa. Tuntuu, että tää ei kyllä ihan kolmostason kolmosdivarin jätkä oo, koska mä oon ihan mankelissa täällä. Joo, nyt on kyllä läpi ajo, joo. Miks sä tulit sieltä päälle? Ei oo totta. Ja sitten jäähy. Tutko Weberillä päälle? Tuli. Tää jätkä tulee päälle. Mun pitää nyt ratkaista tää jätkä, kun se tulee vaan päälle. No ei. Tää bottijäähyjen määrä on kyllä nyt ihan just tässä viime aikoina, niin kyllä häirinyt mua valtavasti. Maali mun ja kiekon välissä. No se on maali. Juu. Ei, nyt ei lähde kone täysillä käyntiin. Siis pitäisi olla kyllä niin helppoa päästä alueelle, että se tulee se Weberillä ja Charla päin sieltä ihan, siis ihan huolella. Et pääs. Ei tullut ihan mukaan, mutta silti tulee kyllä maali. No sentään, no 3-1. Noin niistä päästään läpi. Kikoillako? Nyt eka kunnon ylivoima. Eikö hetkinen, oliks mulla ekassa? En muista. Mut tästä lähtee. Ai niin, se on Stastny. No. Oli sillä semmonen hyvä aloittaa. Ei. Siis mikä katastrofi, mutta silti siis niinku mä en tajuu noita, miten mä päästän nykyään niin paljon läpiajoja omasta mielestä. Boksii siitä äkkiä, 5-3 noin kauan. Ja menee. Siis niin. Nyt mä estin to. Se on kyllä ihan teambiilio ansiota, siis mä päästän niinku niin helposti noin läpi, mutta silti mä otan ne kiinni, koska mä pystyn siihen. Joo.
Ja taas, nyt on. On. Kyllä se oikein semmoisten pomppujen kautta tuli taas. No ei ehtinytkään niin, mutta 4-1 kuitenkin kolmanteen erään mennessä, vaikka mä en niinku oikeesti semmoista varsinaista hallintaa ole saanut ollenkaan nähtävästi. Otas pitkä tästä. Koitti jahdata. Nyt on äijä kyllä agitoitunut. Ai, mikä veivi. Toi on kyllä ei mitään. Ei mitään, vaikka mailan huito poikki läpi ajosta. Joo, nyt on kyllä maali. Kyllä pyörittiin hyviä äijä ja näköjään rahoista välit. No en mä nyt tee. Jatkalla jotain Luke Robitailia sieltä ykkösketjussa. Kaikkea muutakin hauskaa. No 5-1 oli sitten siinä tältä erää. Ehkä 2 pinnaa siitä. Seuraavaan ennakkotilauspakettiin menee kyllä niin kauan aikaa, että siitä ennen niin pitää sortua ja mennä kaupasta ostamaan sopimuksia ekaa kertaa sitten NHL 15. Jatketaan. Jahas venäläisiä. No niin, yhteys näyttää hyväksi. No, se on kyllä hoax. Ja siellä on Rod Brind'Amour. Tää on varmaan niitä oligarkkeja, kun kerta tommosia on varaa. Ja ihan semmonen perus Kane, Bobby Hull ja Brind'Amour siellä. Tämähän on hauska tiimi, mikä sillä on. Siellä on Niedermayer keskellä ja syötöt on semmoista luokkaa taas. Tästä tulee ensimmäinen tappio aikoihin kyllä. Ai. No syötti vielä oikein one-timeri, en ois ite kyllä pistänyt veivillä vaan sisään olisin. Jöhö. Redden jäi telineisiin ja sieltä tulee tasoitus. Ai. Redden, pistät sen pakiks. No okei, okay. Se on yksi niistä hitaimmista heroista vielä kaiken hyvän lisäksi, niin näin käy. No niin, taas. Aha, siellä on maali. Ja Benoit Pouliotkin pääsee maalin makuun toisessa pelissään. No. Oi, ohjausta Kessler pisti siitä. Ja taas mä päästän sen läpi. Team wheel. On se kyllä OP. No niin, ei tuu pitkään, ei tuu. Kyllä mä ehin täältä. Oi, mikä PM näin. Ai että. Hieno. Silti syöttää, on siinäkin. Kelpo venäläinen. Joo, se on maali. Oi, mikä tuuri. Minne se pomppas tosta? Siis tossakin taas mä vaan jotenkin vaan kadotin sen jätkä, mutta ei vaan toimi nyt. No niin, Nykvist siitä ja nyt on läpi. Tuleeks maaliin? Elä tuu maali, ota rysty veivi siitä. 4-1, ekan erä loppuun. Kyllä sinne maaliin vaan kannattaa tulla. Siis oikeesti siis tässä pelissä siis nää rysty veivit, no on myös muitakin helppoja keinoja. Mutta kun ne on siis niin helppo toteuttaa loppujen lopuksi. Oikeesti siis mahdollisuuksia varsinkin ykköstivarissa niin parantaa huimasti sillä, että siis tulee sinne maaliin. Mä nyt en tiedä, miksi mä näitä ohjeita jakelen. Kyllä aika monelle katsojille saattaa olla nämä jutut ihan itsestäänselvyyksiä, niin pitäisikin olla, mutta no tämmöstä toistaiseksi taas mä oon häviön hyökkäysalajas, mitä ihmettä. No niin, divarissa noustaa, niin en mä nyt enää pysty näitä pelejä dominoimaan enää. Ei! Ei vaan mee nyt. Kyllä kauhealta näytti. Aha. No niin, sinne sitten menee tarpeeksi vetelee. Kato, tulee heti seuraava perään. Kattokaa vaikka. Ottakaa sen kiinni. Että one-timer toimii taas. Nyt on sulamista havaittavissa. Menee. Näin. Ihan kusinen one-timer forehandilta. Siitä niin. Siis katsokaa, heti kun ei rebound-taktiikka toimi, niin ei pelikään kulje enää yhtään samalla tavalla. Pidin mukana. Ja se oli siinä se erä. Taas vikaan erään 2 maalin johtoasemassa. Hyvältä näyttää toistaiseksi. Siis tää on oikeesti siis jätkää vie hyökkäisellä. Jos tuplaten laukauksia kuitenkin mulla, kun mä nyt vaan vetelin joka paikassa. Mut jätkä ei vedä. Se johtaa aloitusvoitos noin hikiseen, vaikka se aloittaa. Nyt on lähtökohtaisesti paljonkin parempi. Mulla on vaan Kessler. Nyt on kyllä maali. No niin, nyt on jo 6-3. Tuo rebound-taktiikka. Ai, mennyt vieläkään. No niin, ton mä näin. Se on maali.
Koska toi ei tuu tuolta vielä. Ei siis, ei hei. Hei, tää loppupeli meni kyllä ihan fartiks. Mä olisin voinut tehdä enemmänkin maaleja tässä. Au! Ota kiekko. Maalille. Ja siellä on rebound taktiikka. Sentään yksi tuli tähänkin episodiin sitten. Siis hän on 17 matkamestaruuteen. Ei yhtäkään sarjaa ilman... Mennään nyt puhtsopata siitä päin. Ei mihinkään. Aha. Se koittaa heittää tosta tommoset tiikit, mä näin ton. Ja ei! Okei, tää nyt ei oikein mitään tästä tulee voitto tästä pelistä kuitenkin. Talbot saa vielä armoa. Sit menti. Skinner polkee. Ja Oskar rystyvee. Uutta kenties? Not. No niin. No joo, sitten vikalle hetkelle. Ei noinkaan siis. Fart. Viimeiset sekunnit tästä episodista. Kyllä ne tuli se kaksi voittoa sieltä kuitenkin kaikesta huolimatta tässä. Ja näkemiin tästä taas pikkuhiljaa täältä erää. Tästä näin noi tulee tuolta ulos alueelta. Ja se koittaa tulevan Krugilla päälle. Ja en ehtinyt tossa reagoimaan yhtään mihinkään. Sitten mä otan ton jätkän kiinni. Väärin otin jäähän. Juu, että tämmöset vikat sekunnissa. Avauspisteet, 22 pelissä 4 pointsia. Ja sitten kun tässä on 14 pinnan divar peräti, niin se on sitten pakko olla vähintään 10 pistettä, mistä jatketaan tämän sarjan seuraavassa jaksossa, eli 16 jaksossa, kun havitellaan etenemistä kakkosdivisioonaan. 36 laukauksesta hävisi hyökkäisellä ja 16 Nyqvist hat-trick. Ja se oli siinä. Lobas.